Huomenta. Kello on 5 sunnuntai-aamuna. Taas pääsin oikein aikaisin ylös. Se onnistuu aina tällainen sunnuntai-aamuna. Yskä jatkuu, ei ole lakannut. Joo, tuossa alkaa kohta taksirallikin tuossa noin. Baarit sulkeutuu. Mut 5 niistä. Piti vaan tuosta jotenkin näyttää, mutta ei mitään nääkään, kun ei näkynyt kuvaa. Tuli ostettua tämmönen Kiinan ihme, kun eihänkin aarteet oikein löytyy, kun niin sokia. GP Pointeri. Täällä nyt pitäisi sit löytyä. Vähän tarkempaa. Katson, että onko siinä tuonne pikkusen kierru muotokin vai näyttääkö se vaan? Ei se ihmisilti, vaikka olisikin vähän. Kiinan muovi. Pikkusen se taitaa taittaa. Jännästi just väärää suuntaan. No niin. Tuossa on vissiin virtanappi. Tuolla on vissiin kaiut. Sitä mä vaan ihmettelen, kun se on reijät tuossa kaijaris, että piti olla veren kestävä, mutta se on varmaan tuohon tarraan asti veren pitävä. Ei mitään. Pannaan tuo kone tulille niin sanotusti. Tuli muuten tämmönen hieno kantojuttu mukana. Siinä on vyölle klipsu, tarralauike ja on siinä neppikin. Tupla varmistus. Batteria sisään vaan ja koitetaan. Mulla pitäisi olla täällä ihan uusi, tai siis taisi ollut 2, koska mä toisen ottanut käyttöön. Pitäisi olla ihan uusi batteri valmiina. Helpoin tapa koittaa, kun batteris virtaa noissa 9-volttisessa, niin pistää se suuhun tai kielen päähän. Tekee kutaa. Ei siihen ihan pyörry, mutta tuo. Tännekin on helppo pistää patterikko, iso reikä ja pikkureikä. Koiraspää työnnetään tuohon pienempään reikään. Tai voi niitä yrittää kummin päin vaan, mutta luultavasti vaan toisinpäin toimii. Jaa, siellä mennään jo ensimmäinen taksi. Sitten vaan koitetaan lähteekö tulille. Se pitäisi vähän niin kuin vissiin piipata ja valokin syttyy. Syttyhän se. Sitten mulla on tässä tämmönen hieno hopeakolikko. Minkä mä joskus on löytänyt. Kaksipäinen kotka, en tiedä kummin päin se siinä on kun en näe, mutta tuo. Jompsis kumpsis, hieno hän on. Nyt me testataan mitä hän huutaa siinä. Kuparille huutaa. Täällä on näitä, en tiedä mitä on. Se äänikin nämä muuttuu. Mitä isompi on, se paremmin se huutaa. Lähempänä, mutta ei tää kyllä kovin kaukaa ota. Sitten kun näin pääsi ja maa, niin eihän se löydä sitä ikänä.
Sitä tuohon olisi 3 senttiä matkaa. Mielenkiintoista. No tää on jo 8 sentin päähän, ottaa tätä isoa. Se huutaa täysillä siinä, kun mun on kyllä niin kuulo mennyt, että mä en kierrä kuulla tätä ennen. Eli aina vaan vaikeutuu nämä hommat. Kaikki hommat vaikeutuu. Ei voi mitään. No se huutaa kännykällekin. Ihan kivasti. Metsi voi veittelikö. No sit se nähdään kun päästään tuonne luontoon testaamaan sitä. Mitä se löytää. Tsemppi.